Oho, ei tästä tule kyllä mitään. Oi mavoon silmä. Täällähän on tietysti kaikkea. Kaiken rumu alla on tota. Ei hitto. Minkähän takia sitä pitää ihmiseen hommata tätä rumua niin paljon? Jotta tarvihtoo, niin on täällä alla sitten. Jäällä me oistamme tämmöset kitkat. Tämmöset näin, että joo, no, on hitto, ole kyllä. On koittanut rautakangasta kiviä. Tota on tämä yhden, niin saisi kokkeen. Tullaako tästä mihin? No niin, lähtihän. Täällä pohjimmaisia rumuja pöyhiä sieltä. Nyt sillä ei ottaa muuta pohjimmaisia. Joo, ruvetaan kokkelemaan, että käypikö ne tuohon renkaan päälle. Ihan niin kuin minä olisin tämän joskus kokkelu. Siinä joku problema tuli. Oliko nämä liian lyhyet tai jotta? Joku siinä oli. Oli problema. Mutta katsotta. Joo, tunkataanpas vähän tuota. Takarengas ili. Siihen se pankkii sen kääpi tuohon piehään. Eihän se kyllä yllä mitään. Kukaan siinä alun pitää tuota pienempi renkaista tässä. Valmetis. Eikä paljon ei jäänyt vaihjaaksi. Joo. Vaihjaaksi jääpi. Ja mitäs tuo soha? Eli mä oon kos. Tuommoinen pätkä. Tää pitäis melkein yksi pätkä sohan liikaa. Voi vitsit. Voihan vitsit. Entäs sitten? Haittaiskohan se, jos tuota tekis siltä, että tekis tuohon vaan jonkun kiristyssysteemiin ja tuosta jääs niinku yksi pätkä poikki. En kehtois ruveta kyllä tekemään siihen tuota puuttuvalta pallaa. No onpa aika. Onkohan nämä joku toisen ratturi? Onko kellä tietty? Mistähän nämä on? Onko se sitten se alkuperäinen rengas pienempi? Tämä 9,5-24. Minä tajan tuohon tehdä vaan semmoisen liitoksen ja tota. Katsotaan, kokkeilla on semmoisessa. No joo. Taljalla viitataan vähän tästä kiinni ja tota. Kävinpä tänään vähän ostoksilla. Ostin tämmösiä vanttiruuveja. Näillähän tämä voisi ollakin aika kätevä ehkä laitettu. Perskisit vähän mennäkin yllättävän teoriassa yllättävän hyvin. Nämä pitää varmaan kääntää nämä ketjut toisinpäin. Vai mitä mieltä ootta mieltä? Mitäpä ootta mieltä tuota joo? Jos rengas pyörii niin kuin näin päin, niin tuota se ottaa sitten. Siinähän olisi enemmän pintoa, kun se tuota olisi. Tämä olisi niin kuin, tämä olisi toisinpäin. Vai mitä? Mitäpä tuumaa raati siellä? Kyllä siinä olisi enemmän. Enemmän voisi pintoa olla, kun tämä olisi toisinpäin. Minäpä kiäämme, joo. No niin! Ja tähän piti vielä käyttää useamman kerran poikas, että se ei ole ollut. Tämä ei mennyt ihan putkeen tämä, mutta nyt se alkaa siinä olla ja vanttiruuviin säätökin meni ihan pohja. Mutta tämä on kyllä aika hyvin tässä kyllä kiinni. Tässä on varapatruuna tietysti, että tuota löysytän ja otan tuolta kiinni, että saan muutaman sentin vielä lisää tuohon kiristysvaraa, mutta no, mennäpä näin. Ja tuota. Tässähän on tämmönen
tuosta puuttuisi periaatteessa tuommoinen yksi tuommoinen tela. Tietysti se saattaisi vaikka ketjun tai jonkun, mutta... No! Kokeillaan, kokeillaan. Vielä pitää toiselle puolelle tämän laitteleen. No niin, käsitäänpäs tälle puolelle kanssa. Siitä ne vaan kiristyy näköjään. No niin, nyt rupeaa olemaan jo aika hyvin. Ai hitsi. Joo, on.